Ja moikka! Eli niin kuin mä viime videossa lupasin, niin mä tein toisen Rocket League-videon, mutta tässä on niinku rumple, eli tässä on nyt niitä supervoimista. Mä otin tän kosmikkentän, mitä me pelattiin viime videossa. Ja sitten tässä on 2 vs 2, eli mun joukkueessa on 2, niiden joukkueessa on 2. Sitten ne botit, eli robotit ei ole hirveän vaikeita. Ja aloitetaan. Mennään siniseen. Täältä tullaan! Ja toi ei onnistu. Eli tuolla on toi pieni numero, mihin menee toi aikajuttu. Eli nyt mulla on tällainen nyrkki, minä voin lyödä pallon pois tai jonkun henkilön pois. Mut mä en nyt viitti käyttää sitä vielä, koska mun ei tarvii käyttää sitä. Noin. Heti kun mä sanoin, niin mun tarvii käyttää sitä. Mä melkein estin ton maalin. Yes. Nyt tulee maali. Hello! Toi vähän silleen tylsää, kun mä saan heti tosta maalisoluksi. Kattokaa. Wow. Sinne se meni. Aha, kiva. Ja toinen maali meille. Se menee maaliin. Mä vaan lensin tosta ohi silleen. Ui! Hattutemppu. Kokeillaan meneekö se nyt. Oho, ja vedetäänpäs tosta maali. Jee! Vaikka mä en edes osunut siihen kyllä. Joo, tästä voi ehkä tulla tylsä silleen, kun mä koko ajan on tossa ylhäällä aloituksessa. Minkä mä sille voin. Taas! Oho, ja ei ole mitään saumaa. Suoraan vaan maali. Okei, nyt mä en koske siihen. Nyt mä voin koskea siihen taas. Hei. Mä teinkin sitten tällaisen tempun teille, kun te kiusaatte mua. Oo. Tää oli hieno. Siellä se menee. Ohoi. Tosta noin ylös. Sitten kun nuo robotit on niin tyhmiä, niin vedetään tosta. Oho, nyt se ei onnistu. Niitten eka maali, mutta meillä on 7 jo. Väärä maali, ei sinne. Nyt niille tulee pian 2. Ei. Tuolta
Toin kiva pistää tuollaiset tulirenkaat. Eli sitten se menee ihan sairaan nopeasti tyyppiä, se ei pysty ohjata sen autoa kunnolla. Minäpäs hoidan tämän tässä. Tuonne, apua. Kiitos kun pökkäsit minua, sinä. Ei. Et koske siihen. Ei. Nää piikit on ihanat. Enpäs viekään sitä sinne. Ei. Kiitos kun otit minun pikkini irti. Mitäköhän järkeä koskee? Näyttekö se tuon Batmanin logo? Sehän kyllä vaan boom. Kun mä niinku räjähdin. Hoho, ja tulee suora maali. Veikkaat noin menee 9 noin maaliluvut. Noin kuuluu mun ohjaimesta noin bling. Hei, et ois pökänen, mä olisin saanut sen sitten. En mä sitten koske siihen. Jos te haluatte lisää Rocket Leagueta, niin tykäkkää näistä videoista. Yritetään saada tähän video ehkä joku 20 likeä tai jotenkin, en tiedä. Kyllä tää on mun voitto. Tai meidän joukkue. Hei. Joku laittoi mulle ne nopeet renkaat äsken, joka oli ihan hyvä tällä kertaa, koska tapahtuu näin. Tää on niin helppo, kun ei mun tarvitsisi koskea siihen. Oho, 13.3. Hupsis! Niitten pitäisi saada vielä 11. Mutta aina 10 tulisi se lisäaika. Tää on niin helppo. Oikeesti jos teillä on Rocket League, te olette aloittelijoita ja te haluatte nopea niitä kamoja, niin ottakaa tää kenttä. Ja sitten noilla ruukie-poteilla, eli helpoilla. Ja sitten just tää 2vs2 ja näillä tavaroilla. Tai näillä lisävoimilla. Noniin. Future Farms. Eikö Future Farms? Okei. Okay. Mutta
tää video oli tosiaan 1 matsin pituinen. Ja se olisi tällä kertaa. Moikka!